Täällä ollaan. Tervetuloa Karita Liveen. Jälleen ihana tiistainen live. Mulla on täällä huikea vieras, joka on meidän Terveyssummitin tälle heimolle erittäin tuttu nainen. Eli ollut Terveyssummitissa. En tiedä, en ole laskenut montako kertaa, mutta aika monta. Ja myöskin täällä livessä monta kertaa. Mutta hän on siis funktionaalinen ravitsemusterapeutti Hanna Voutilainen. Tervetuloa. Kiitos. Kiitos. Kiva olla täällä taas. Niin mukava jutustella ja vastailla ihmisten kysymyksiin. Ja ei olla pitkään aikaan, tiedätkö, niin kuin oltukaan livessä. Että on ihan mahtavaa, että nyt kun saatiin sut tähän. Ja aihetta on toivottu, eli just tätä suolisto-vatsa-aihetta. Ja nyt siis puhutaan siitä. Eli puhutaan ruoansulatuksesta, miten sitä vatsaa voi hoitaa, miten suolistovaivoja voidaan hoitaa ja puhutaan vähän ravitsemushoidoista, että miten niillä saa apua siihen kaikkeen. Eli hyvin laaja ja myöskin hyvin tärkeä aihe. Niin kuin me tiedetään, niin suolisto on toiset aivot, eli vaikuttaa aika paljon. Mut kerro hei sä ammattilaisena, että minkä takia se suolisto on meille niin tärkeä, mihin se niinku kaikkeen vaikuttaa? Onpas hyvä kysymys. Eikä enää laajempaa kysymystä. Meillä on se tuntiaikaa. Mihin kaikkeen se vaikuttaa? Mä en vielä tiedä yhtään asiaa, mihin suolisto ei vaikuttaisi. Yeah. Jos ei jotain hormonireittiä tai joidenkin hermovälittäjäaineiden kautta tai immuunijärjestelmän kautta, niin ainakin sen kautta, että sieltä imeytyy se ruoka, mitä me syödään. Ja jos ei se imeydy, jos solut ei saa energiaa ja ravintoainetta, niin ihan joka ikinen solu kärsii, jos ei saa energiaa ja ravintoaineita. Eli hyvin tärkeä, hyvin laaja juttu. Ihan että ne alkaa nyt, porukkaa tulee paljon jälleen ympäri Suomea. Kaija Rovaniemeltä, aivan loistavaa. Niin nyt on sitten mahdollisuus, koska aihe on tärkeä, koskettaa aika montaa meitä suomalaisia, että on suoliston tai vatsan kanssa jotain ongelmia, niin nyt on sitten aika kysellä. Eli Hannalta voi kysellä tämän tunnin ajan ihan mitä vaan, mutta mielellään vähän tähän aiheeseen liittyvää. Ja sitten hei, vanhaan malliin pidetään arvonta tämän tunnin lopussa ja Hanna voi kertoa, mitä arvotaan. No niin, voi kuulkaa. Nyt jos koskaan kannattaa kysellä ja osallistua, me arvotaan yhdelle onnekkaalle pääsy mun verkkokurssille. Ruoansuotuskuntoon ravitsemushoidolla alkaa ensi viikon maanantaina. Niin voittaja pääsee verkkokurssille. Kyllä. Eli kyssäreitä, kommentteja laittakaa, niin meidän Terveyssummitin moderaattori tuolta sitten poimii jonkun ihanaisen voittajan. Mutta hei, lähdetään menemään vähän tätä suolistoasiaa. Sä näet vastaanotolla aika laajan kirjon suomalaisia ihmisiä, niin mitkä on ne semmoiset yleisimmät haasteet, minkä kanssa sinne vastaanotolle tullaan? Mun asiakkailla on niin kuin yleisesti väestöön verrattuna varsin potentiaalisesti niitä haasteita. Ne on jo vuosia yrittänyt niin kuin omin päin ja peruslääkärin ohjeita tai lukenut netistä FODMAP-ruokavaliosta ja sitä jotain kokeiluja tehnyt. Että, mutta kyllähän ärtyvän suolen oireet on tosi tavallisia. Ihan tosi tavallisia. Ja sitten on paljon asioita, mitkä voi ärtyvän suolen oireita aiheuttaa. Ja sitten yksi iso on stressi. Mm-hmm. Mutta ärtyvän suolen oireita on, että ne on niin kuin suurin osa. Mitä ne ärtyvän suolen oireyhtymän oireet on, että me tiedetään, jos on niitä oireita, niin ehkä kannattaa sitten mennä enemmän laajempiin tutkimuksiin. Mitä ne oireet on? Se on vähän niin kuin ripulipainotteista ja ummetuspainotteista ja sitten on semmoista sekamuotoa. Tyypillistä on vatsan turvotus, toiminnan epäsäännöllisyys. Varsinaisesti ärtyvän suolen oireisiin ei yleensä liity kipu, ellei se turvotus ole ihan niin kuin valtava. Siinäpä ne niin kuin tavallisimmat oireet on. No mitä sille, jos sen diagnoosin saa, niin miten sitä voi hoitaa? Mitä sillä voi tehdä? Ärtyvän suolen oire on diagnoosi, mutta ennen kuin mä lähden hoitamaan, niin mä kysyn, että mistä se johtuu. Mm-hmm. Eli siellä on monta syytä, mistä ärtyvän suolen oireet voi johtua. Et se ei ole mikään niin kuin
sitä diagnoosia en lähde hoitamaan. No missä se johtuu? No niin, siis tavallisimmat syyt on tota, ruokayliherkkyys, siis nyt mä oon oppinut sanoa, että minun mielestä tai minun kokemukseni mukaan tavallisimmat oireet on ruokayliherkkyydet, ohutsuolen bakteerien liikakasvu, ne on niin kuin ne kaksi isoa. Sitten voi olla myös hapotonta mahaa tai haiman vajaa toimintaa tai semmoisia lieviä niin kuin muut sapen ongelmia, jotka voi sen tyyppisiä oireita tehdä. Voi olla sitten vaan se, että ruoka sulaa huonosti tai syödään kiireessä ja pureskellaan huonosti, niin sillä saa niin kuin ihan varmasti vatsansa sekaisin. Paljon kaikkea. Hei, hyvä kun rupeatte laittamaan tänne kysymyksiä. Täällä heti tulee kysymys siis piihappokeelistä, mistä on kyllä hyvä puhua, koska puhutaan vatsasta ja suolistosta. Niin onko piihappokeelissä jotain aikarajaa, kuinka kauan sitä saa käyttää kerrallaan, eli kuinka pitkään ikään kuin putkeen? Ei siinä varmaan ole mitään semmoista, että sitä niin kuin, että saisi käyttää jonkun aikaa, mutta mutta joku ongelmahan siellä on, kun sitä tarvitsee, että niin kun sit lähtisi miettimään, että mikä se on se tarve, mihin sitä tarvitsee, että miksi se tarve ei korjaannu, tai miksi se asia ei korjaannu, miksi sitä tarvii niin kun aina vaan. Niin, että kannattaa niin kun nimenomaan tavallaan hoitaa. Niin. Piihappokeeli on hirveän hyvä valmistaja, ainakin usein sitä suosittelen närästykseen ja suoliston kunnostamiseen, mutta se on myös oireen mukaista hoitoa, se on niin kuin oireen mukaista hoitoa, se ei ole niin kuin sen juurisyyn hoitoa. Ellei ole joku, että tietää, että on joku semmoinen vaiva, mikä se on. Mutta yleensä siellä on joku selvittämätön juurisyy, joka aiheuttaa sen oireen, johon sitä piihappokeeliä tarvii. Ja mä muistan just, että tosi monessa terveyssummit haastattelussa sä oot aina puhunut niistä ruoka-aineyliherkkyyksistä. Niin mitkä on esimerkiksi sellaisia aineita, mitkä jotenkin yleisesti, että me ollaan ikään kuin herkkiä tai allergisia, niin mitä ne aineet sitten on, ruoka-aineet? Ärtyvän suolioireista, jos puhutaan, niin kyllä gluteeni ja maito on ne tavallisimmat. Mm-hmm. Ne on selkeästi ne kaksi, että semmoinen gluteenittoman ruokavalion kokeilu, jos vatsavaivoi on, niin ei ole yhtään hullumpi juttu jossain vaiheessa tehdä. Ja ihan hyvin voi omin päin lyhyen kokeilun tehdä. Sen verran sanon vielä, että lämpimästi suosittelen aina testaa sen keliakian ensin, poissulkeen keliakian ennen gluteenittoman ruokavalion kokeilua. Ja eikö se ole kuitenkin just niin, että vaikka ei olisi keliakiaa, niin silti me voidaan kärsiä siitä gluteenista? Joo, kyllä. Non-celiac gluten sensitivity on ihan todettu ongelma. Keliakiaan liittymätön gluteeniyliherkkyys. Ja sen oireet, se voi oireilla hyvin monella tapaa, mutta ärtyvän suolen oireet on yksi semmoinen tavallinen. Ja se ongelma, nyt kun puhutaan vatsavaivoista, niin on vatsavaivoja. Mutta kun se gluteeni voi olla ongelma, vaikka ei ole vatsavaivoja. Siellä suolistossa voi olla ongelmaa, vaikka ei ole vatsavaivaa. Se ongelma voi sitten oireilla jossain migreeninä tai ihottumana tai astmana tai jonain ties muuna. Vaikka ongelma on suolistossa. Yeah. Ja kyllä siitä nyt on jonkun verran näyttöä, että gluteeni aiheuttaa vuotavaa suolta kaikilla, myös terveillä ihmisillä. Terveillä ihmisillä se suolisto vaan, kun se falskaa, niin sitten se korjaantuu niin kuin nopeasti. Mutta sitten jos on jotain, niin... Ouch. Mutta on jo hyvä tieto, että niin kuin gluteeni aiheuttaa vuotavaa suolta myös terveillä ihmisillä. Ja siis, sanotaanko niin, että gluteeni altistuminen tai gluteenin käyttö lisää suoliston läpäisevyyttä. Se ei ole tietysti vuotavaa suolta, kun se kohta saman tien korjaantuu, mutta gluteeni lisää suoliston läpäisevyyttä kaikilla. Ja sehän ei tähän Suomen kulttuuriin tavallaan, kun täällähän syödään leipää, ruisleipää ja paljon.
leipämiehen niin kuin tiellä pitää, niin suomalaisille ei ole mikään helppo gluteenittomuus. Plus on kaikki puurot ja no ylipäänsä viljat, spagetit, pastat. Niin. Leivit. Joo, ei olekaan. Ja sen takia se onkin hyvä tehdä semmoinen kokeilu. Ja sitten jos ei se auta, niin sitten siellä sun ärtyvän suolioireiden taustalla on joku muu. Että mitään rajoitusta ei kannata pitää niin kuin varmuuden vuoksi. Niin. Mutta se gluteenit on haastama. Mutta se hyvä meillä suomalaisilla on, että meillä on tätä kauraa. Ja myös gluteenitonta kauraa ihan eri lailla kuin missään muualla maailmassa. Ja se on gluteenittomaan ruokavalion monelle ihan valtava helpotus. Niin, nimenomaan kauraa saa syödä. Joo. Ja siitä varmaan tosi monet kyllä syökin, niin kuin itsekin aina pyrkii niin kuin pelkästään kauraan. Hei, otetaan sitten väliin kysymyksiä. No nyt tulee kilpirauhas kysymys. Eli kilpirauhasen vajatoiminnan ruokavalio, että kun ei laihdu millään, saako syödä raakaa kaalia, lehtikaalia ynnä muuta niin kuin raakaa ruokaa? Onko se hyvä? Tuossa on nyt kaksi kysymystä. Siinä on raakaruoka ja sitten siinä on ne kaalit, joissa on koitrogeeneja. Ja vastaan ensin siihen raakaa ruokaa. Raakaruoka on ihan äärimmäisen hyvä. Siinä on kaikki vitamiinit, kivennäisaineet tallella. Kaikki entsyymit toimii, kun ei ole kuumennettu. Mutta raakaruoka voi olla kova. Jos nyt puhutaan vatsavaivoista, niin harva munkaan asiakas pystyy syömään niin kuin kaaleja tosta noin vaan. Eli se on yksi asia. Ja toinen sitten niihin koitrogeeneihin. Monesti näkee, että koitrogeenit, soijat ja kaalikasvit ja tämmöiset niin kuin kielletään, tai on ollut, että ei sovi kilpirauhasen vajaa toimintaa sairastavalle, mutta se ei ole ihan niin. Eli se ongelma siinä koitrogeenien mahdollinen ongelma kilpirauhasen vajaa toiminnassa välittyy sillä jodin puutteella. Et jos on jodin puutetta, niin silloin ne koitrogeenit on huonoja kilpirauhasen vajaa toiminnassa, mutta jodin puute nyt on muutenkin huono. Että jos jodia on tarpeeksi, niin koitrogeenit, soijat ja kaalit, niin ei ole ongelma kilpirauhasen vajaa toiminnassa. Mutta tosi usein siinä kilpirauhasen vajaa toiminnassa niin on gluteeni tai maito se ongelma. Useampia asiakkaita kilpirauhasen vajaa toimintaa ja sitten kun muistan aina yhdenkin, hän kokeilee tätä gluteenitonta. Ja tuli kuukauden päästä takaisin ja kaikki aivosumut ja laihduttumattomuudet ja kaikki niin kuin, oli helpottanut. Ihan mahtavaa. Sekin vaikuttaa kyllä moneen asiaan. Mm, kyllä. Hei, sitten hyvä kysymys. Niina kysyy, että kerro joku helppo asia, jolla voi aloittaa suoliston hyvinvoinnin parantamisen. Okei, no niin, hyvä. Hyvä kysymys. Ennen kuin mä sanon sen helpon asian, niin mä sanon, että nyt muistaessani sanon, että mä oon kirjoittanut semmoisen ilmaisen oppaan 5 virhettä, joita tulisi välttää, kun haluaa saada suolistonsa kuntoon. Ja mä laitan, että mä en pääse tähän chattiin nyt mitään lisäämään, niin mä laitan sen tuohon kommentteihin, sit tallenteen kommentteihin, niin siitä saa ottaa ilmaisen oppaan. Siinä on 5 asiaa. Ensimmäinen osa ehkä on justiin se, että ei tavallaan tee niitä virheitä, ettei se mene huonompaan kuntoon. Mutta oliko niin kuin yksi asia, tai tärkein asia, mitä tehdä, että saisi suoliston kuntoon? Kyllä mä sanoisin, että se on niin kuin semmoinen tietoinen syöminen. Eli kun syödään, niin keskitytään syömiseen. Haistetaan oikeasti, sen nenä on tuossa suun päällä sen takia, että haistetaan sitä ruokaa, jolloin elimistö ymmärtää, että nyt ruvetaan syömään. Sylki herähtää kielelle ja muutenkin elimistö valmistautuu ottaa sitä ruokaa vastaan. Ja sitten pureskellaan kunnolla. Se on, niin kuin, se on se ehkä tärkeä, että jos nyt yksi asia pitää sanoa, niin se on ehkä se tärkein. Tuo on hyvä, tietoinen syöminen. Ja koska tosi moni oikeasti syö hyvin kaukana tietoisesta syömistä. Kävellä ja juosta ja autossa. Ja vaikka istuttaisiin pöydässä ja syötäisiin, niin siinäkin on puhelin. Tai ainakin puhutaan ihan muista asioista, eikä niin kuin fokus ole ollenkaan siinä syömisessä. Sitten hei, Eero kysyy täällä, että kokonaiskolesteroli on 7. Miten sen saisi laskemaan niin kuin ruokavaliolla?
Kolesteroli voi olla koholla useammasta syystä. Yksi on kilpirauhasen vajaatoiminta, yksi on B3-vitamiinin puute, yksi on geneettinen alttius toisilla ihmisillä. Tyydytty rasva nostaa kolesterolia ja ravinnon kolesteroli nostaa kolesterolia. Siellä voi olla myös ruokayliherkkyydet. Mulla on asiakkaita, jotka on eliminaatioruokavaliolla saanut kolesterolin putoon, kun se ei ole aikaisemmin pudonnut millään. Mutta jos nyt noin yleisesti sanoo, niin että millainen ruokavalio auttaa alentamaan kolesterolia, niin kasvispitoinen ruokavalio. Kasvikunnan tuotteissa ei ole yhtään kolesterolia. Ja jos glukoosta ei huomioida, niin aika vähän tyydyttynyttä rasvaakaan. Sitten hyvä kysymys. Niina kysyy, että mielenterveyden ja suoliston toiminnan yhteys kiinnostaa. Niin hyvä, koska tätähän on alettu tutkiin enemmän ja enemmän, että miten se kaikki mielenterveys ja suolisto on myöskin tekemisissä toistensa kanssa. Joo, meillä on klinikalla ihana lääkäri Tiina Keltrimä, psykiatri, ja hän on tästä paljon puhunut. Suolisto vaikuttaa tosi paljon. Suolistossa muodostuu monet hermovälittäjäaineet, serotoniini ja dopamiini. Ja suolistomikrobeilla on iso merkitys. Hiljan on lukenut sellaista kirjaa kuin psykobiotit. Eli ne on suolistomikrobeja, jotka tuottaa tiettyjä yhdisteitä, jotka vaikuttaa niin kuin mielialaan. Mutta en tiedä, että olisi mitään probioottivalmistetta, joka olisi tehty siitä vinkkelistä, että tässä on nyt semmoisia kantoja, jotka vaikuttaa mielialaan. Mutta muuten niin kuin suoliston kunnostaminen voi jossain vaiheessa sanoa vähän funktionaalisen lääketieteen 5R:n ohjelmasta, että miten se suoliston kunnostaminen sitten tehdään, niin se on tärkeää. Sitten Riitta sanoo, että pallea on kuin kivi. Pari yötä sitten oksentelin, sappi poistettu, myrkkyhoidot loppu, syöpä voitettu. Eli varmaan tila on siis se, että on syövän jälkeinen. Ehkä myös kaikista niistä sytostaateista johtuva tila vatsassa. Niin mitä sille voisi tehdä? No, se on paha, kun sytostaatti käy kaikkiin nopeasti uusiutuvaan kudokseen ja suoliston pinta on yksi nopeimmista. Sen takia se suolisto usein sytostaateista kärsii, kun se uusiutuu nopeasti, niin siihen sitten sytostaatit tai sitä häiritsee. Piihappogeeli on varmaan aika hyvä. Siitä tulee semmoista suojaavaa kerrosta siihen limakalvon pintaan. Ja onko se pallee kova? Onko siellä nyt niin kuin ilmaa tai turvotusta? Voisin kuvitella, että on tosi kipeä, kova ja kipeä. Joo, yleensä on ihan hierontaa voi koittaa. Liikunta auttaa se, että kun kävelee, niin se hieroo, kun vatsalihakset liikkuu, niin ne hieroo suolistoa ja se voi auttaa. Ja onhan se niin kuin kova kuuri, että kun vetää sen sytostaattikuurin, niin kyllä se vaikuttaa elimistöön. Joo, ihan joka soluun vaikuttaa, eniten niihin nopeammin uusiutuviin. Mutta ehkä myös aika tavallaan sitten parantaa pikkuhiljaa, että hellii sitä suolistoa, mutta sitten antaa myös sille paranemiselle aikaa. Et ei se varmaan ihan heti tapahdu. Ei, mä luulen, se tuli mullekin tuossa just mieleen, että varmaan niin kuin aika auttaa. Sitten puhuttiin tuossa alussa siitä ärtyvän suolen oireyhtymästä, niin täytyykö silloin käydä tähystyksessä ja näkyykö tähystyksessä, jos on ärtyvän suolen oireyhtymä? Usein suositellaan käymään tähystyksessä, varmistaa, että siellä ei ole mitään elimellistä vikaa. Se ärtyvän suolen oirediagnoosi on vähän semmoinen ekskluusion, että ei ole sitä eikä tätä eikä tota, niin sitten se on tämä. Mutta ei näy. Ärtyvän suolen oireet ei näy tähystyksessä. Siellä todetaan, että ei ole tulehduksellista suolista sairautta. Riitta laittaa, että suolisto on ollut ongelma jo kauan. Lääkärille menossa, ylävatsan tähystystiedossa.
Niin kyllä varmasti nuo tähystykset on sit hyviä, että jos on ollut pitkään, että tavallaan poistetaan sit kaikki myöskin ne vakavammat sairaudet. Niin... Joo, ja sitten jos niinku närästystä on, niin sehän on sitten niinku tätä kautta se tähystys, niin, että onko siellä jo jotain limakalvovaurioa tai jotain maassa. Niin. Ja, tai että onko helikobakteeria, se voidaan tähystyksessä myös todeta. No sitten Henna kysyi, että mikä siihen ärtyneeseen suoleen auttaa. No siitähän me vähän jo puhuttiinkin. Mutta onko esimerkiksi jotain lisäravinteita tai jotain tiettyä ravintoainetta, mitä kannattaa suosia? Muuta kuin että ne, mitä kannattaa välttää? Se nyt riippuu, että mikä se on se tavallaan se syy, niin siitä vähän riippuu se hoito. Mutta jos pitää sanoa semmoista jotain yleistä, niin entsyymeistä monet saapuu, ruoansuotusentsyymeistä, se on hyvä. Tämä, mitä sanoin, pureskelusta, niin on äärimmäisen tärkeä. Voi tehdä sitä mahahappotestiä, soodatestiä, tai Biomedillä on se hyvä mietosuolahappovalmiste, niin sillä voi testata, että onko tarpeeksi mahassa happoja. Ja sitten tosiaan se ruoansuotusentsyymi, se on kuituvalmisteista osa saa apua. Jos ei tule syötyä tarpeeksi kuitua, niin se, että on kuituvalmiste, niin se voi auttaa. Ja jos sitten taas ruokavaliosta, niin jos pitäisi sanoa, että mitä mä nyt ruokavaliosta suosittelen ärtyvän suolioireesta, jos mä en tiedä yhtään, että mistä se johtuu. Yleensä mä aina ensin selvitän, että mistä se johtuu, niin saa paljon spesifimmät ohjeet, mutta noin yleisesti. Suosittelen tosiaan syömään 3 kertaa päivässä, pureskelee ruoan äärimmäisen hyvin. Sitten suosittelen toteuttaa pätkäpaastoa, vähintään 12 tuntia taukoa, että koska suolistossa on ruoan pilkkoutuminen, imeytyminen, semmoinen vaihe, ja sitten on puhdistus, huolto- ja korjaustoimenpiteet, ja ne käynnistyy samaan aikaan. Ja jos syö koko aikaa, niin ne puhdistus, huolto- ja korjaustoimenpiteet ei käynnisty kuin yöllä, ja silloinkin, jos se tauko on, niin kuin just sen on syömättä, mitä nukkuu, niin siinä käy nyt ihmeitä sitten. Niin, että se on tärkeä. Ja sitten, jos on huomannut, että joku ruoka ei sovi, niin sitä ei kannata syödä. Mutta jos tuntuu, että kaikesta ruoasta tulee oiretta, niin kaikkea ruokaa sit ei voi jättää pois. Et silloin, jos tuntuu, että kaikesta ruoasta tulee oireita, tai tuntuu, että on parempi olla, jos ei syö ollenkaan, niin sit se on tosi usein sitä ohutsuolen bakteerien liikakasvua. Sitten Maija kysyy, että on endometrioosi ja oireileva ruoansulatus, niin mitä vinkkejä, mitä apua olisi siihen? Tuo endometrioosi on kyllä aika kinkkinen. Endometrioosi on aika kinkkinen. Tuossa äsken jo tuli siihen niin kuin ruokavalioon. Jos nyt sanon muutaman sanan siitä estrogeenistä, niin hormoneissa, kaikissa hormoneissa, kun funktionaalisen lääketieteen kannalta niistä puhutaan, niin siellä puhutaan niin kuin se hormonin muodostumisesta, kuljettamisesta, pääsystä soluun, toiminnassa solussa ja erityksestä. Ja jos nyt puhutaan siitä erityksestä, niin estrogeeni poistuu suoliston kautta, niin kuin suurin osa muustakin. Ja se on yksi, minkä takia se suolisto on tärkeä. Jos suoli ei toimi ollenkaan, on ummetusta, niin aika karmea olo on aika nopeasti, kun kaikki toksiinit jää kiertämään. Eli estrogeeni poistuu suoliston kautta, niin se, että suolisto on kunnossa ja se, että syö semmoisia kuituja, jotka niitä sappihappoja sitoo, niin se on semmoinen tärkeä asia. Erityisesti jos nyt niin kuin, että jos on sit hormonijuttuja. Mutta ruokavaliolla voi endometrioosiinkin paljon vaikuttaa, mutta siinäkin on se, että ne hormonit on tosi mielenkiintoisia ja siellä on niin kuin miljoona vaihetta, mutta monta vaihetta, missä voi mennä niin kuin pyllylleen se vaikka estrogeeniaineen vaihdunta. Hei, sitten tuli mieleen tänään, kun olin tuolla kaupungilla, niin näin yhden kaverin ja ruvettiin puhumaan helikobakteerista. Eli hänellä oli
se oli tehnyt sen, mikä se on, GI-mappi. Joo. Sen testin, ja oli löytynyt helikobakteeri, ja nyt sanoi, että on mennyt satoja euroja siis kaikenlaisiin lisäravinteisiin, ja sitten alkaa antibioottikuuri. Niin onko sulla siihen helikobakteeriin niin kuin mitään? Miten se häädetään? Mikä on niin kuin oikea tapa häätää, vai onko erilaisia tapoja häätää helikobakteeriin? Erilaisia tapoja häätää on se GI-mappitesti on tosi herkkä toteen helikobakteeria. Ja melkein sen jälkeen pitää varmistaa, että oikeasti on helikobakteeri. Se PCR-testi on tosi herkkä. Ja on useampi asiakas, kello on näkynyt niin kuin siinä GI-mapissa helikoon, mutta sitten jos on otettu niin kuin hengitystestiä tai vasta-aineita ja tähystyksessä ei ole näkynyt. Et se on hyvin herkkä siihen. Mutta jos sitten on helikobakteeri, niin sitä voidaan häätää antibiooteilla tai yrttivalmisteilla. Mutta helikobakteerin häätäminen on varsin raskas ja kinkkinen prosessi. Onko se aina sellainen, että se pitää häätää? Että se ei saa ikään kuin jäädä sinne elimistä? Kyllä se yleensä häädetään. Jotkut on sit sitä mieltä, että kaikissa bakteereissa osa on kommensaali, että helikobakteerillakin on, niin kuin, että se voi olla myös kommensaali. Sen takia GI-mapissa katsotaan ne virulenssitekijät. Mutta helikobakteerihan on se, niin kuin, helikobakteeri aiheuttaa vatsasyöpää. Sen takia sitä hoidetaan, että ehkä sitä vatsasyöpää. Mutta lähteekö se niillä ravintolisillä vai tarvitaanko siihen se antibiootti? Ja millä se lähtee, tarvitaanko? Kyllä se lähtee ravintolisilläkin. Siihen on olemassa semmoinen protokolla, mutta se on raskas ja kallis. Mutta ei, se vaihtoehto antibioottihoidolle on. Se antibioottihoito sitten on taas niin kova, että mulla on myös semmoisia asiakkaita, ketkä on sanonut, että helikobakteerien häätämisen jälkeen vatsa ei ole koskaan ollut entisellä. Et kun tripla antibiootti, niin se on kova. Ei ole helppoa. Sitten täällä on hauska kommentti. Anja Maarit laittaa, että on IBS ja kauhea kipu. On hoidettu ja nyt on ok. Ja gluteenin on laittanut pois. Näin unta, että söin munkin. Ja siinä unessa ajattelin, että näinkö hyvä on ensyymikapseli, kun voin sillä ensyymikapselilla syödä gluteenimunkin. Hyvä uni, mutta entsyymit on tosi tärkeitä. En mä tiedä, voiko sillä syödä sen gluteenimunkin, ellei ne sovi. Mä yleensä, jos gluteeni ei sovi, niin lämpimästi suosittelen gluteeni välttään tarkasti. Mutta jos joku vahinkoaltistus tulee, niin sitten voi sen jälkeen entsyymin ottaa. Joo. Ja niin, nähdä unia vaan niistä munkeista. Niin mieluummin niin. Sitten Ritva kysyy, että voiko usein toistuvat virtsatietulehdukset johtua suoliston kunnosta, vuotavasta suolesta ynnä muusta? Voi. Meillä on mikrobisto, joka on ihan niin kuin päästä varpaisiin. Eniten on suolistossa, mutta sitä on myös suussa valtavat määrät. Sitä on keuhkoissa, sisässä on virtsateissa vähemmän, koska se on aika niin kuin, steriili, mutta emättimessä on valtavasti mikroobeja, iholla, ihan joka paikassa on mikroobeja, ja yhden paikan mikrobisto vaikuttaa toisen paikan mikroon. Suoliston kunnostaminen vaikuttaa keuhkoihin. Eli kyllä voi vaikuttaa. Sitten Tuula laittaa, että olen kokeillut kaiken mahdollisen allergian hoitoon, eli varmaan joku ruoka-aineallergia, ja mikään ei tunnu auttavan. Mitä siinä? Niin, siis jos puhutaan välittömästä allergiasta, se, että sä syöt pähkinää ja kurkkuturpoa, niin ne on perinteisesti opetettu, että ne on semmoisia pysyviä, että niille ei oikein mitään voi. Tai jos sä oot niin kuin koiralle allerginen, niin okei, nykyään on siirrytyshoitoja, mutta että ei niille oikein voi. Sitten jos yhtäkkiä aikuisiellä tulee yhtäkkiä tuosta noin niin kuin uusia allergioita, niin sitten siellä voi olla jotain
juurisyitä, mutta jos on niin kuin aina ollut pähkinälle allerginen, niin usein aina on pähkinälle allerginen. Sitten kun puhutaan siis ruoansulatuksesta, niin mitä tavallaan, kun tiedetään, että on paljon niitä erilaisia sairauksia, on Crohnin tautia, IBS, on SIPO, on mikä se yksi oli se, dyskoliitti, niin niitä on vaikka niin kuin mitä, niin tavallaan ihmisenhän on tosi vaikea tietää, että mistä nyt on kysymys, ja varmaan ei lääkäritkään aina tiedä. Ja kun kertoo niitä oireita, niin kerro vähän niistä sun testeistä, kun sähän teet tosi paljon erilaisia, vaikka mitä testejä, niin mikä testi kenellekin, mille oireille? Joo, toi on hyvä, oikein hyvä kysymys. Jos pääasiallinen oire on turvotus, tuntuu, että kaikki ruoka turvottaa. Se turvotus tulee puolen tunnin, tunnin sisään ruoan jälkeen, ja se on ihan täältä rintojen alta, ylämahalta. Alkaa ihan semmoinen kuin olisi raskaana, niin se on tyypillinen semmoinen ohutsuolen bakteerien, eli SIPOn oire, jolloin sitten se hengitystesti on se, millä se ohutsuolen bakteerien liikakasvu voidaan sitten todeta. Ja viime syksynä Espenissä puhuttiin SIPOsta, ohutsuolen bakteerien liikakasvusta. Espeni, joka on siis virallisen ravitsemuksen kattojärjestö Espenin kongressista, ensimmäistä kertaa ikinä puhuttiin SIPOsta. Että se oikeasti on. Mä olin ihan, että ei voi olla totta. Niin kun. Ja ne sanoi, että hengitystesti on se, millä se diagnosoidaan. Tosin ne sitten sanoi, että sitä ei vaan ole missään saatavilla, mutta meillä on. Hyvä. Ihan loistava. Ja kuulostaa hyvälle ja helpolle tuo hengitystesti. Niin. Sitten vastaan siihen kysymykseen vielä, että Crohnin tauti ja koliitti, niin ne on semmoista, mitkä yleensä sitten todetaan, voidaan sillä kalprotektiinillä. Ja sitten jos se on koholla, niin sitten tähystetään. Mutta yleensä niin kuin vatsavaiheessa esimerkiksi se GI-mappitesti, niin se on hyvä. Se katsoo, onko tarpeeksi hyviä bakteereita, onko jotain huonoja bakteereita, onko parasiitteja, onko hiivaa, miten ruoka sulaa. Se on hyvä testi. Ja moni varmaan siis just miettii, ja niin kuin sä sanoit aikaisemmin, että on käynyt monella, että on käynyt ehkä monellakin lääkärillä, eikä saa apua, ja edelleen on ne oireet, niin kerro vielä, että mistä sut löytää, jos haluaa tulla sun vastaanotolle. No niin, mulla on live-vastaanotto antioksidanttiklinikalla Tampereella ja Helsingissä, ja sitten mulla on etävastaanotto, ja se etävastaanotto löytyy sitten sieltä eliminaatioruokavalio.fi, niin sieltä sivuilta löytyy sitten etävastaanotto. Koska täällä on nyt tosi paljon ihmisiä, kellä on vaikka mitä erilaisia suolista vaivoja, niin ehdottomasti kannattaa sit käydä ja tutkituttaa ja saada siihen apua. Joo. Ja jos niin kuin tuntuu, että ei vastaanotolle saakka, niin sitten verkkokurssille. Kyllä. Nyt on verkkokurssi siellä. Mä oon sen itse asiassa koko verkkokurssin tehnyt sillä, että kun on, mulla on asiakkaille ohjeita, niin sitten mä oon ne ohjeet niin kuin kuvannut videoiksi. Siellä käydään niin kuin, ruoansulatusta, sitten puhutaan ärtyvän suolioireet, puhutaan SIPO, ruokayliherkkyydet, mahahappot ja niiden testaamisen, haimaensy, ja sitten puhutaan niin kuin sairauksittain, eli Crohnin tauti ja koliitti, sitten on närästys, ummetus, ripuli, divertikkelit. Paljon kaikkea. Joo, siellä on aika paljon. Ja sitten siellä on ruokavalio-ohje, semmoinen perusruokavalio-ohje, ruokavalio-APC-ohje, ja sitten siellä on ohjeet vatsaa rauhoittavan ruokavalion, mikä on tosi hyvä. Anteeksi, näin sanon itse, kun se on mun verkkokurssi ja mun ohje, mutta oikeasti se on tosi hyvä. Mulla on asiakkaita, kello on yksikin suolisto vuotaa verta, niin viikonlopun aikana se verenvuoto lakkasi. Hei, ihan mahtavaa. Ja meidän Terveyssummit-tiimi on linkannut sen verkkokurssin, täällä on varmaan muutamankin otteeseen, niin poimikaa se täältä chatista, niin löydätte sen Hanna Voutilaisen suolistokuntoon ravitsemushoidolla verkkokurssin. Ja siinähän oli nyt se tarjous meneenään, muistaakseni se oli 89, kun normaali hinta oli se 149. Eli hyvä tarjous nyt ihan kaikille, koska kaikki nyt ei voita tätä palkintoa, niin
Se on nyt täällä siis chatin puolella, niin löytyy sieltä. Sitten jatketaan kyssäreillä. No, ikuisuuskysymys. Marja-Riitta kysyy maitohappobakteereista, että kannattaako niitä käyttää, koko ajan vai kuureina, käytetäänkö niitä nimenomaan oireeseen vai kannattaako niitä käyttää muutenkin? Probioottivalmisteet on hyviä noin yleensä ottaen moneen tilanteeseen. Kovasti tykkään katsoa, että mistä bakteereista on puutetta ja sitten niitä. Monet probioottivalmisteet vaikuttaa sen aikaa, kun ne menee läpi. Mutta ruokavalio muuttamalla, kuitui lisäämällä, kasvikunnan tuotteita lisäämällä voidaan vaikuttaa niin kuin sille, että me ruokitaan suolistossa olevia hyviä bakteereita, jolloin se vaikutus tulee koko aika. Aina kun me syödään kuituja ja paljon kasviksia, niin ne ruokkii sitä suoliston hyvää mikrobistoa, ettei tarvi ottaa probiootteja, jotka suurin osa vaikuttaa vaan sen aikaa, kun ne menee läpitte. Biomedin probiootit on ihmisperäisiä, että ne todennäköisesti paremmin kolonisoituu kuin muut. Helena laittaa kommenttia, että suoliston hoitoon kannattaa todellakin satsata. No todellakin kannattaa, että jos johonkin, niin kannattaa laittaa suolista kuntoon. Sitten homealtistuksesta, että voiko homealtistus aiheuttaa ärtyvän suoliston? Kyllä toksiinit voi aiheuttaa ärtyvän suolen oireita. Tämä homealtistus on semmoinen, mihin mä oon nyt niin kuin taas yksi, mihin mä oon saanut perehtyä. Pikkuisen itse altistunut tuolla kesämökillä, varmaan jossain vaiheessa on sanonutkin. Niin, ja nyt mä ammattilaisille järjestän koulutusta hometoksiinien niin kuin niille altistumisen tutkimisesta ja hoidosta. Tuossa tammikuun lopulla on niin kuin ammattilaisten koulutusta, koko päivän koulutus, niin, niin kyllä se ärtyvän suoren oireitakin voi aiheuttaa. Tuo on kyllä iso ongelma Suomessa. Ihan järkyttävä. Ja sitten kun se on niin yksilöllistä, että kun se ei vaikuta samalla lailla kaikkiin, niin sitten se on helppo tissata, että ei täällä ole mitään, jos puhutaan esimerkiksi työpaikoista. Jep. Paula kysyy, että mitäs, jos on korkea verenpaine, niin miten ravitsemuksella voi vaikuttaa siihen? Tämä on tylsä, kun mun vastaus joka kysymykseen on eliminaation ruokavalio. Olen nähnyt senkin, miten siinä verenpaine laskee silloin, kun oikein mikään muu ei auta. Mutta joillain suola nostaa verenpainetta. Ei kaikilla, mutta osalla. Jos se nostaa, niin silloin on hyvä rajoittaa suolan käyttöä. Ja natriumin vastavaikuttaja on kaaliumi, eli paljon kaaliumia. Kaalium alentaa verenpainetta. Kaaliumia on kasviksissa, marjoissa, hedelmissä. Tiukenee keitinveteen, että tuoreessa on paremmin. Eli se on yksi asia. Sitten ruokavalion rasvanlaatu vaikuttaa merkittävästi siitä, että miten joustavia verisuonten seinämät on. Ja se verisuonen seinämien joustavuus vaikuttaa paljon siihen verenpaineeseen. Typpioksidi on yksi, mikä laajentaa verisuontia. Ja sitä typpioksidia muodostuu nitraateista, esimerkiksi punajuuresta. Se voi auttaa, liikunta auttaa alentamaan verenpainetta, alkoholin rajoittaminen auttaa alentaa verenpainetta. Mulla oli äsken mielessä joku liikunta, alkoholi, vaihtuminen. Jos on ylipaino, niin painon pudottaminen auttaa alentaa verenpainetta. Anne kysyy, että miten ja millä kannattaa aamu aloittaa, jotta välttää vatsan turvotuksen? Kun monillahan just tavallaan niin kuin, hyvin tuttu kyllä itselläkin, että alkaa niin kuin turvottaa heti. Niin mitä siihen kannattaa niin kuin aamulla, mitä sä suosittelet?
Toi tosi yksilöistä. On ihmisiä, ketkä juo vettä aamulla, niin se vatsa turpoaa. Niin, et tuntuu, että turpoaa niin kuin ihan mistä vaan. Se on vähän semmoinen, mistä mun epäilys, se on yksi semmoinen, mistä mun epäilys kohdistuu siihen ohutsuolen bakteerien liikakasvuun, jos tuntuu, että ihan kaikki turvottaa. Jos juo aamulla vettä ja vatsa turpoaa, niin se voi olla myös se, että se ei ole se, mitä silloin tulee mahaan, vaan se on, kun se edellinen ruoka menee eteenpäin. Mitä on syön villalla? Onko siellä jotain? Kun yhtä tulee, niin seuraavaa menee eteenpäin, niin onko siellä jotain? Illassa on ehkä enemmän ihmisiä semmoisia ongelmallisia ruokia kuin aamupalassa. Mut mitä sitten aamulla, niin vihermehut on ihania. Ne on ihan yyper hyviä. Osalle sopii kaurapuuro, jotkut tykkää tehdä pirtelöä. Ne on kaikki semmoisia vatsaystävällisiä, suolistoa yleensä rauhoittavia ruokia. No sitten kun me puhuttiin aikaisemmin siitä vatsan tähystyksestä, niin Tuula laittaa tässä, että jos ei pysty letkua nielemään, niin pystytäänkö muuten saamaan se diagnoosi? Niitä on semmoisia kapselikameroita. Yleensä käytetään lapsilla, että sä niin kuin nielet sen. Hyvä. Ihan mahtava kuulla. Sitten... Nyt mä vastaan yhteen, kun tuli hyvä kysymys. Joku kysyi, että onko verkkokurssilla uutta edelliseen verrattuna, niin ei ole. Se on ihan sama verkkokurssi kuin aikaisemminkin. Yes. Siitä piti kysyä sulta noista vatsahapoista. Mm. Et sekin on semmoinen juttu, että ihmiset ei ehkä välttämättä niinku tiedä tarpeeksi, niin kerro. Miten ne toimii ja mistä me tiedetään? Ja koska me tarvitaan suolahappoa ja hyvä, näin. Hyvä. Mahassa on, niin kuin, pitäisi olla happoja akkuhappojen verran, eli niin kuin todella paljon. Et siinä kun ruokapala tulee tuosta nieleen ja tipahtaa mahaan, niin se sihahtaa ja lähtee sulaan. Siitä se ruoansuotus niin kuin käynnistyy niin kuin pureskelun jälkeen. Entsymaat, noin. Ja siinä kun se happo denaturoi proteiiniin, niin sieltä ruoan rakenteista irtoaa kivennäisaineet. Esimerkiksi rauta ja magneesium, sinkki. Jos ei ole kunnon happokäsittely, niin nämä kivennäisaineet ei irtoa kunnon ruoasta. Olisi tosi mielenkiintoista katsoa kaikkien raudan puutteista kärsivien niin kuin mahahapot, että kuinka monella, että paljonko se siitä vaikuttaa. Että ei ole tarpeeksi happoja, että se ei niin kuin irtoa sieltä. Noniin. Eli pitäisi olla paljon happoja. Ja sen hapon tehtävä on paitsi sulattaa ruokaa, niin sitten myös päästää päiviltä kaikki bakteerit, mitä tulee. Me hengitetään nenän limakalvoille kaiken maailman juttuja ja sitten nielastaan. Suussa on valtavasti bakteereita. Ruoan ja juoman mukana tulee bakteereita koko aika niin kuin normaalisti. Ja mahassa on akkuhapon verran happoa, joka ihan päästää päiviltä ne bakteerit. Se on toinen mahahapon tärkeä tehtävä. Ja vaagushermo, joku tuossa jotain vaagushermosta laittokin, niin vaagushermo on se, mikä hermottaa ruoansuotuskanavaa. Eli ja se on siis parasympaattisen lepo- ja rentoutushermoston merkittävin hermo. Ja jos ollaan stressimoodissa, niin se vaagushermo ei aktivoidu ja ei tule tarpeeksi happoja mahaan. Se on yksi syy, minkä takia on äärimmäisen tärkeä, että keskittyy syömiseen ja pureskelee kunnolla. Joo, sitä voi sitten testata. Voi testata sinä soodatestillä tai sitten suolahappovalmisteella. Ja hyvä, hei, yksi kysymys, vastaus vielä. Mistä sen sitten tietää? Se oli yksi. Mistä sitten tietää? Niin yksi tyypillinen oire sille, että ei ole tarpeeksi mahahappoja, on se, että on ulosteessa sulamatonta ruokaa. Niin kuin ruoan palasia. Niin. Se, että jos sä jonkun pienen valkoisen seessamin siemenen syöt, eikä hammas osu siihen, niin pieni siemen, se on ihan normaali tuolla läpi. Maissin kuori, se, jos ei hammas siihen osu,
niin se on ihan, että jos siellä näkyy maissia. Mutta se kertoo sitten siitä, että nyt ei kyllä pureskelu ei toimi, jos siellä on niinku maissia ulosteessa. Mutta jos muuten on sillä, että sä pystyt sieltä jotain ruokaa tunnistamaan, niin se on, että sitten on epäilys, että ei ole tarpeeksi happoa maassa. Hyvä. Helvi kysyy, että mistä lisäravinteista olisi apua krooniseen paksusuolen tulehdukseen? Probioottivalmisteista on ihan tutkimusnäyttöä tulehduksellisissa suolistosairauksissa. Se on hyvä. D-vitamiini on kaikissa autoimmuunisairauksissa. Nämä tulehdukselliset suolistosairaudet on autoimmuunisairauksia. D-vitamiini on kaikissa niissä äärimmäisen tärkeää. Sitten jos nyt puhutaan koliitista, niin siinä on tärkeää välttää noita emulkointiaineita. Yleensäkin lämpimästi suosittelen kaikkia välttää kaikkia lisäaineita, mutta se ei tässä meidän maailmassa aina ole niin kuin mahdollista. Mutta emulkointiaineet on huonoja silloin, kun on koliitti. Erityisesti emulkointiaineet erityisen huonoja silloin, kun on koliitti. No, sitten tulee kyllä se aika pitkä kysymys, tai ainakin pitkä vastaus, että mitkä olisi yleisesti Hannan ehdottamat top 10 no-no, eli vältettävät ruoka-aineet, ja mitkä taas top 10 parhaat ruoka-aineet, mitä kannattaisi syödä? Eli varmaan puhutaan nyt ylipäänsä niin kuin suoliston hoitamisesta. Ja terveydestä yleensäkin. No-no. Kyllä mä sanon sen gluteenin. Tähän nyt melkein listan ensimmäiseksi. Sitten lisäaineet, lihajalosteet, huonot rasvat. Sulatejuusto, eikä se nyt ole vain yksi, mutta maitotuotteetkin on monella, niin jonkun maitotuotteet. Sulatejuusto on kyllä niin kuin ihan huonoimmasta päästä. Tai joku sokerijukurtti. Ja sitten jos puhutaan, jos nämä toiset viisi tulee semmoisia tyypillisiä vatsavaivoja tekeviä ruokia, niin ne on muuten hyviä terveellisiä ruokia, mutta jos vatsavaivojen kannalta, niin ne on kaalit, sipulit, sienet, pavut, herneet, linssit. Ne on semmoiset, mikä tosi monella tekee. Makeutusaineet on muuten semmoinen, se on, kuuluu lisäaineisiin, mutta se makeutusaineet sen voin korostaa, että se on siellä myös. Mitä sitten top 10, mitä meidän pitää syödä? Mitä olisi hyvä syödä? No, jos ihan top. Ihan top. Ihan top. Vihermehuja, joissa on niin kuin, monenlaisia erilaisia kasviksia ja sitten kaurapuuroa, smoothieita. Riisi on yleensä tosi hyvin siedetty. Mä sanon ensin nämä perusterveiset, mä sanon niin kuin viisi sinne vatsaa rauhoittavan ruokavalio. Vihermehu, smoothie, hellästi, niin sekin menee tuonne toiselle puolelle, vihermehu, marjoja. Kalaa. Mä ehkä sanon sen, mulla on tossa silmä osuu tuohon Biomedin pellavan siemen rouheeseen, niin se on kyllä hyvä. Niin kuin, välttämättömän rasvahappojen saantia turvaa niin kuin kala ja pellavan siemen rouhe. No niin, sitten vatsan kannalta ruokia, niin kasvissoset keitot, pitkään haudutut gluteenittomat puurot, smoothiet on täälläkin hyviä, kun ainekset on semmoisia, missä ei ole fermentoituvia hiilihydraatteja. Ja sitten se hellä ruoan valmistus, kun ruoka on oikein käristetty ja ruskistettu, niin se on vähän niin kuin pilalla, sitten se ei enää sula kunnolla, semmoiset hellät ruoan valmistusmenetelmät. Ja sitten marjat on kyllä hyvät. Marjat on niin kuin... Jep.
Sitten Mari kysyy, että mistä voi johtua lapsen väliaikainen ruokayliherkkyys? Eli joskus ruoka tuntuu sopivan ja välillä ei. Niin se ei varmaan ole sit mitään allergiaa, jos se joskus... Ei ole allergia. Ja ruokayliherkkyydet ei yleensä muutenkaan ole allergiaa. Voiko olla sitten, että siihen ruokailutilanteeseen liittyy jotain? Lapset on tosi herkkiä ja sitten ne... oireileeko se ruoka aina tietyssä tilanteessa? Voiko olla sellaista? No sitten, mitä muuta syö samalla? Yleensä oireet on niin kuin, että tulee spesifisti jostain tietystä ruoasta, mutta periaatteessa voi olla sillaikin, että mitä muuta on syönyt samalla. Tai se onko sitten semmoista, että sitten, kun siitä ei tule oiretta, niin sitten on oikein kivaa ja sitten se huomio on muualla. Ja vähän sama kuin, niin kuin lomalla jotkut, niin kuin, kun, sit, kun on rento ja kivaa, niin sitten voi syödäkin laajemmalti eikä siitä niin tule oireita. Mutta yleensä, jos joku oireita aiheuttaa ruokaa, niin se kyllä yleensä tekee oireita aina. Niin. Sitten Eve laittaa täällä, että tärkeintä on vahvistaa ruoan sulatusta, eli aknia. Kyllä, tiedän Even. Hän tietää paljon ayurvedasta. Eli ayurvedassahan, joka on niin tämä Intian vanha lääketiede, niin siellähän puhutaan juurikin, että kaiken perusta on se akni, eli ruoan sulatuksen tuli. Mikä onkin, koska eihän mitään ei tapahdu, ellei se ruoka sula. Kyllä, niin. Se on juuri näin. Sitten Tuula kysyy, että miten, että jos on se ohutsuolen bakteerien liikakasvu, niin minkälainen ruokavalio on siihen hyvä? Ohutsuolen bakteerien liikakasvussa, eli sipossa, on siis bakteeria liikaa ohutsuolessa, ja siihen ei ruokavalio yksin auta. Ne bakteerit pitää saada sieltä pois. Ja se on antibiootit tai yrttivalmisteet. Millä se sitten häädetään. Yleensä FODMAP-ruokavalio auttaa oireisiin, mutta se ei sitä niin kuin hoida. Sitten tulee kommenttina, että on tullut kahden koronarokotteen jälkeen yhtenä voimakkaana oireena ylävatsan turvotus. Ja luontaistuotekaupassa epäiltiin oireiden perusteella, että ohut suolessa olisi vaiva. Glutamiinia olen ruvennut käyttämään ja se on helpottanut, mutta silti oireita on aika ajoin. Joo, hyvin voi olla. Turvotus, niin kuin se on se ylävaivan semmoinen. Sitten Kirsi laittaa, että alokkaan puolesta kysymys, eli poika on armeijassa, niin mikä on hätäapu IPS-oireiluun armeijamaailmassa? Et jos on siellä armeijassa ja IPS oireilee, niin mitä siinä ikään kuin voi pikana tehdä, koska armeijassahan vähän niin kuin ollaan? Niin, se riippuu nyt, mikä se oire on. Että kun se voi olla että ummetuspainotteista tai ripulipainotteista. Monet lääkärit ensimmäisenä määrää visipliiniä ja se osalla ihan auttaa. Että jos sitä ei ole kokeillut, niin visipliinistä voi lähteä, se on harmeas helpompi kuin psylliumi, se kokeilla vesilasi, niin se voisi olla vaikka yksi. Mutta sitten jos yhtään tietäisi, että onko turvotusta, onko ruokayliherkkyyksiä, tai miten ruoka sulaa, että mistä vinkkelistä olisi sitten se seuraava. Mutta ehkä siitä visibliinistä, jos armeijaa joku helppo apu, niin siitä ehkä lähtisi. Sitten kerätään vielä nyt ihan muutama kyssäri. Niin Päivi kysyy, että voiko huono mikrobiomin kunto näkyä toistuvana ihottumana ylävartalolla? Voi olla mikrobiomi, voi olla niin kuin vuotavaa suolta, voi olla histamiinia. Mutta se huono mikrobisto voi aiheuttaa sitä vuotavaa suolta. Sitten, mitä se meni, hyvä kysymys. Niin, Sirpa kysyi, että mikä auttaa närästykseen? Eliminaatio, ruokavalio. Näin ihan vitsi, mutta on tosi hyvin toiminut useammalla asioilla.
Nyt mulla meni niin kuin sun netti, sä tulit nyt paikalle, mä en kuule sua yhtään. En tiedä, onko täällä muut kartalla. Voi ei. Mutta ihan loistavia kysymyksiä ja kommentteja täällä ihmisillä on. Niin Hanna, jos ihmettelet ja kuulet mua, niin sä et näy etkä kuulu. Mutta kyllähän me tässä nyt tunti ollaankin höpötelty. Netti meni. Kiitos Hanna, ihana, että olit vieraana. Ja meidän Terveyssumme-tiimi pongaa täältä sitten voittajan, eli Hanna Voutilaisen eliminaatio. Ruoansulatuskuntoon verkkokurssille. Ja muistakaa muutenkin, eli täällä chatissa on se linkki sinne verkkokurssille, ja se on nyt tarjoushintaan. Eli jos nämä kaikki asiat, mistä nyt tänään puhuttiin, nämä resonoi ja on oikeasti niitä oireita, niin kannattaa ehdottomasti hypätä kurssille mukaan. Mut kiitos taas meidän ihanille tyypeille. Ihana, kun olitte täällä jälleen mukana. Ja mehän nähdään sitten ensi tiistaina. Uudet kujet, uudet aiheet. Yes. Se on moro ja ihanaa iltaa. Pidetään itsestämme huolta.